jo. Resurgence. Survive to redeploy fallen teammates. Niin, sen takia. Vahva fiilis ja tästä näin, mitä on se. Tämmöksen, tiiäksä, et okei, okay, että... Oi. Tässä. Mä stelkkaan. Varre vähän lopputulokseen tai silleen. Oi. Miten tää nyt tällä? Missä se? Op, tässä! Oho, sain heti downiin. Tappo. Tässä on kaveri. Industry, kakkoskerros. Downi. Täällä on toinenkin. Tässäkin on omat maalantit. Vittuu tosta. Kaltas! Toinen kaveri on tuolla. Hei, kaupalle meni, bunkkerikauppaan. Alright, your squad's in the safe zone. Yes. Sieltä helon lähti jonnekin. Toiseen suuntaan. Lisä. Okei. Okay. Toinen on munalla puolella. Okei. Okay. Sä voisit tosta loadin nopee. Mä tuun sinne. Hyvä. Oho. Niin on. 2-1-1. Ne on tuttu laittaa noin. Hei, ne ostettiin. Yks ei ostettiin. Jop. Tuolla tilat meni tohon rakennukseen. Jop. Niitten on pakko tulla. Ne on täs nytte. Mä otan irti omat pressistä. Quad wipe, tuolla menee. Vittu, loppu lipas. Se on tossa maassa. Joo. Hyvä. Toinen meni tohon viereiseen taloon se. Joo, se otti takasi. Joo. Tää on mun aika tää pelle taivalta. Loppu muuten ammuksta. Mulla on... ei oo. Mä juoksen, op! Mä selfaan. Katolla. Haluan katto, varo. Ei voida ottaa tattia tätä. Se on edelleen siellä katolla. Toinen on downissa, ei, silti ei oo mitään hätää. Nyt on edelleen katolla. Toisesta ei oo mitään vaaraa. Pistä vaan uavi. Mistä vaan uavit? Jos se toinen on, kato, se kuolee kohta. Hyvä. Hyvä. Killing move. Se ei ottanut killing movie jostain syystä. Yhden ehtii vielä. Ei ottanut killing movie. No en mä tiedä, se rupesi interrogeittaamaan sitä. Ja... Toi oli oikeesti aika hieno. Se oli vähän nöyryyttävä, että se interrogeittaa se eka. Se vielä niinku, tolleen yks kerrallaan. Ja toi oli hieno. Ja sit noin nyökytykset loppuu, ai että. Oho, ato mitään. Mitä? Mä olin killer. Mä oon nyt kahdessa pelissä vetänyt aika paljon headshotteja. 91. Siis sulla on 9 vai?